Arskaa. Kai sä niin tajuut, että sä paraikaa istut sähköisen koiran kyydissä, joka ui tuolla vedessä. Onko se sitten huono juttu? Miten sä sähköiskuja, eikö sä pelkää, että sun koiras hukkuu? Millainen ihminen sinä oikein olet? Taasko sitä astakaan pilkkaat minua Emeraldin 19. jaksossa? En halua pilkata. Herätän vain mielenkiintoisia kysymyksiä, että me lennämme laiskiaisen selässä, ratsastamme koiralla vedessä ja niin eteenpäin. Eikö tämä ole eläinrääkkäystä? Eikö niillä tulisi olla oikeus sanoa oma mieli? Joo, nyt mä alan mennä ehkä vähän liikaa N-bisneksiin. Kyllä, N-bisnekset pidetään siellä black and whiteissa. Jep, mut sä surfasit takaisin jostain syystä, unohditko se jotain? Ei ne päästä mua sinne. Kun ne äijät ei päästäneet minua sinne. Mitähän te... Eivät päästäneet minua hideouttiin. Tässä välissä tehdä jotain. Pitiköhän meidän nyt lähteä sitten surffailemaan tuonne ympäriämpäriin vai mitähän tässä oli homman... Mä en ihan muista Emeraldia ulkoa. Mä kokeillaan Slaterportia. Siellä on toinen telakka. Tai siis on mikä telakka? Submarine Centeri! Jees. En mä Tää on museo! Tää on museo. Niin et sä haluu maksaa rahaa tiketistä. Mulla on 999 050 pokedoit vaivasta liikkoja. Okei, tää näyttää olevan joku iso juttu menossa. Ei arska, hyvältä näyttää, niin... Fufufufufu, manageri tulee, salkut... Mustat salkut näkyy jo horisontista tuolta torin puolelta. Mitä tuolla tapahtuu? Äkkiä, yrittävät varastaa sen, perkelee! Perkele, mitä vittua? Arksi ääni. Et kai sinä taas! Sinä, jumaleissön, tulet taas estämään meitä. Ei auta, me lähdemme Lilikouviin. Ja ne hyppää vereen ja sitten ne yhtäkkiä vaan menee tuonne sisälle. Miksi? Niin. Miksi? Miten ne muuten pääsi sinne sisään? Avasko ne siellä sukellusveneessä oven jostain sieltä vedeltä? Sitten sieltä tuli kilokaupan, tai vettä ei ole sillä kilossa, tonnikaupan vettä ja ne sinne kanssa. Sitten ne lähti vaan menemään soutamalla eteenpäin. Koska ne käyttää hashtag-sarja tai imee sen veden pois sieltä. Ehkä niin. Oh, aivan. Eli hetkinen, onko mä siellä? Mun pimeä puoli on siellä niitten puolella juomassa vettä pois. Juuri näin. Sinua käytetään siis koe-eläimenä. Tai siis no... Työeläimenä. Mä soitan eläinrääkkäystä toimikunta. Nyt, hei! Hiljaa. Sä sanoit, että yes. mutkin pitäs syyllistää siihen, kun mä ratsastan Enelin selässä. Niinpä. Nyt me syrjistetään myös Archie. Ja... Okei, okay, nyt riittää. Yritätkö sä juosta sen tyypin kiinni? Oi, Yeah. It doesn't hurt, he just used his superpowers to crush me. Tät löytää Master Ballin muuten yhdestä paikkaa, mä muistan sen. Kaksi Master Ballia, mihin käyttäisin? Jaa, en kyllä tiedä. Jos täällä olisi joku Marja Pokemon, sä käyttäisit sitä varmasti siihen, mutta tässä kenessä ei tarvi vielä hirveesti niitä olla. Cherrim on minun Marja Pokemonin ekoisesti. Ja Sacred Callissa nappaa sen kontoalueella. Good grief. No niin, minä menen takaisin. Täällä ottelijoita, mä olen Saisipä voinut ottaa yhden niistä muista kolmesta, mutta oh well. Niin jostain täältä pystyi löytämään Master Ballin, mä muistan sen. Se oli siellä... Se oli Archien toimistossa, sen verran mä muistan. Ja Moiselepi, suakin on nähty vähän riesaksi asti. Ja Gardevoir ei sentään mega, mutta kuitenkin. Mitä mieltä sä muuten oot? Mika Gardevoir vai Mika Gallade? Mistä tykkäät enemmän?
Kallade. Ilman muuta. Täytyy kyllä myöntää, että Mega Gardevoir tuolla liikkeellä Hyper Voice on tosi loistava. Siis niinku, really. Se tuhoaa ihan kaiken. Ouuu, toi teki Acein ihan laittoman paljon. Laittoman paljon vai? Kyllä. Mä sanoisin, että vaihan Ace pois ihan vaan siltä varalta, ettei käy jotain tyhmää. Jos sillä on pursoit, mä huudan. Oikeastaan sä oot nopeempi, älä vaivaudu vaihtamaan, hyökkää vaan se kimppu. No joo. En voi voittaa! Hävisin siistillä tavalla Aceille. Silloin oikeesti siisti hävitäkin. Mä etän johonkin paikkaan, mistä mulla ei oo harmainta aavistustakaan. Konehuone. Hei, täällä tehdään vodkaa häivyy. Konehuone, Timma, kun mä haidaan. Mitä koneita siellä on? Onks ne jotain koneita, jotka tuottaa niille erittäin sileitä salkkuja? Älä rupee laulamaan ja. Hashtag Sairille. Hashtag laskee speedisi. Sen jälkeen se ampuu sinua tykillä. Joka meni huti! Astakaa! Miksi on muit huti? Koska mä oon aika huono FPS-pelissä. Ja miksi rakastuit kissaan? Ja ammuit multa ohjuksen, sinua ei rakkaus kuule. Se ei tehoa sinuun, kun olet You know, Arska, it's a good thing we're so far away. No, Polttoainesäiden ok. Mässy on ok. Mitään jäljellä on vain tuommoinen typerä keski-ikäinen lapsi. Keski-ikäinen lapsi. Mitä on keski-ikäinen lapsi? Kerro minulle, Joe. Joe. Se on ollut salijohtaja kerran. Muuten, random kysymys. Levitate! Kummista tykkäät enemmän, kissat vai koirat? Levitate! Voi vittu. Saat tästä! Levitate, Aron, okei. Niin, Arska, kumpi on parempi, kissat vai koirat? Mä oon eläinrakas ihminen. Tykkään molemmista, ei mulla oo väliä. Mulla on täällä kaksi okay. koiraa. Mulla on täällä kaksi koiraakin, yksi niistä. Molemmat on vaan sattu olla toisessa huoneessa. No mä en oo No mulla ei oo niin paljon lemmikkiä, joten mä en niin paljon välitä, mut no jaa. En mä tiedä. Ehkä mä tykkään kissoista enemmän sen takia, kun... Ne osaa hoitaa ite itsensä paremmin. Kun liityin managerin, opin miten aukaistaa Windows! Joe ja Malak 3. Joe! Mega Clayley ja... Just Oks Clayley. Ah, Clayley. Jolle vieläkään mä en oikein sille... Onks se Mega? Mä tosiaan nyt on vähän neglektannut, koska... Oi viikko oli, niin mä en oo hirveesti testailu niitä uusia mekoja showdownissa, kun ne nyt siellä on. Niin mä en oikein tiedä, onks toi Clayley kovin hyvä. Ainakaan... Mehän mietittiin sitä, että mihin sitä sen kykyä voisi mahdollisesti käyttää. Ja ainut mikä me löydettiin olisi jotain headbutt tai jotain muut vastaavaa. Siis kyllä siis on hyperbeaminkin ja roundin ja return. No joo, mut... Anyone? Return? No joo, return on... Joo, se on hyvä, mut hyperbeam, mä en tiedä siis... Meinaan vaan kompetitivissä. Nyt mä kyllä veikkaan, että tähän tuli bugi tähän peliin. Toi... Heti kun mä tulin tässä, niin tuo tuli kysymysmerkki tohon noin. Mun käsityksen mukaan se kuuluu tehdä niin kuin sä huomaa sut. Sun kuuluu nyt mennä keskustelemaan sille. En mä halua keskustella Matin kanssa. Matin? Se on Matt. Hehehe! Tulit tänne asti! Ja nyt sinä saat turpaasi, kun minä olen kaikkein voimakkain grantti ja minä aion höyhentää sinut kuin... sämpylän käsieni välissä. Florentino botanisti. Ja silloin Svelou. Kasvitieteilijä ja wow, tää oli tosi reilu matchup heti alkuun. Mä en edes tiennyt, et sillä on se Dompan. Okei, siihen sun kannattaa vaihtaa kyllä. Ja Chasom hoitaa sen kyllä yhdellä Butterspoutilla. Mä oon yllättynyt, meidän tiimistä on kuollut niinku yhteensä tän LP:n aikana on kuollut vaan 3 Pokemonia. Me ollaan voitettu mitä liää. Ja no joo, sinänsä nekin ekat kuolemat, niin sehän oli... Meillä oli tosi
huono mäihä siinä, että se toi noin. Se niinku, yksihän niistä kuoli siihen heti, että se self-destruksi taas sitä vastaan heti, kun se oli otettu käyttöön. Jukeboxia vastaan muistaakseni joku. Ja eikö sä sukellusveneen luona? Mä muistelin, että siellä kuului jotain käydä. Sitten tohon. Voi hitto. Noniin. Nyt mennään tohon sitten. Edes takaisin ryntäilyä. Eikä. Nyt noin räjähtää. Nyt pitää tappaa nyt. Surfi. Yes. Ei onneksi jää. Se vaan Sonic boomas. Vaiheppa kärkeen joku, joka pystyy ottamaan noitten pavahteluja. Sinä. Mitä? Yellow flute. Juuri niin, sinä otat vastaan tuo iskun. Vahi. Kato nyt. Et sä kuollut siihen. En, mut silti. Tää on periaatekysymys. Sä laitoit mut siihen, että mä ottaisin pommin suoraan päin naamaa. Basically. No, yeah. No sä kestit sen, ole iloinen. Ja missä on Master Ball? Ei kun se ei oo vielä täällä. Tiedäks, ihminen kestää myös sen, jos se hyppää kerrostalosta alas ja sen jalat murtuu, mut se ei tarkoita, että se haluaisi tehdä sen. Kuule. Sä oot ainoa tankkaavin Pokemon tässä tiimissä. Voitko nyt jättää sen hetkeksi sikseen? Sinä selviyit. No ja toi on varmaan viimeinen elektron, minkä sä elämässä aikaan kohtaat. Ja mä en saa Master Ball, mä saan Schwalzenin, koska tässä pelissä on randomisoitu kaikki esineet, mitkä sä löydät. Kiitos! Aivan. Se pääst unohtuu. No, meillä ei oo Master Balli. Schwalzen. No emme nyt olla tehdä mitään. Hävitän pois täältä. Escape Room. Isukki! Sä oot ilkeä ihminen mulle! Ei se, että mä voitin sut salilla epäreilusti, mut sit sä etkä anna mun käyttää köyttä missään paisereista lapassa! On siinä mulla isää! Niinpä. Mun mielestä kyllä... Hoidettiinko me siellä kaikki jo loppuun? Meidän on vaan, että mun mielestä niiden grunttien kuuluu haihtua sitten, kun kaikki on hoidettu pois. Sitten pitäis lähteä niinku... Mun mielestä me ei olisi pitänyt nähdä siellä alhaalla Archie kanssa sen sukellusveneen luona ja sillasta. Ei. Se on vasta toisessa paikkaa. Minä en tiedä Emeraldista, kun en oo pelannut pitkään aikaa, joten tämä on niinku se porras. En minäkään. Mä oon pelannut sen kahdesti läpi, mut siitä viimeisimmästä läpipelusta on niinku pari vuotta. No, hälväli. Mennään eteenpäin pelissä. Tänne. Elikkä seuraava etappi on Moss Deep City. Ja heti tulee uimareita vastaan. Jei, uimarityttöjä. Siinä on yksi mieskin. Tai rikkaita tyttöjä. Sunstream? Toinen on rikas tyttö. Juu, siihen me törmättiin joskus. Toinen on rikas tyttö ja mikä se toisen klassi oli? En muista. Hashtag 40 levelinen. Milloin tulee EQ? Minulla on Earthquake, kiitos. Me katsottiin silloin joskus, se tuli tosi myöhään. Iiro 40, hienoa pojat. Good job, boys. You're my homies. No joo. Sitten kun tulee seuraavat swimmerit, niin katsotaan miten se meni, että kuka on rikas tyttö. Mä pahoin pelkään, että se oli se. Okay. Sä tiedät kyllä, mitä mä pelkään, että se olisi ollut. No nyt me nähdään. Elikkä tässä tulee... Veli ja Rowan... sisko. Ihan samaa näköisiä. Anna. Niin samannäköisiä, niin söpö pariskunta. Loister saatana, menin kuluttamaan sit kaikki iskuni sinuun. Scary face. Jumpu niin, toi toinen vaan... Se vain näyttää perottavan naaman sinulle. Defu laskee sit täältä. Aurora Beam nelinkertas superi Iiro! Iiro saatana. Oh no. Iiro! Okei, okay. You need to switch out Iiro really bad. Uhuh, näit nelinkerta superiiskui, tai no näit tosi pahoja superefektiviskui on nyt käynyt. Onneksi heitti Spike sit, mä olisin kuvannut. Hyperfang! Syön tuon simpukkaan. Puraistaan sitä. Simpukkaan syödään vähän
kotilo. Niin, just sitä mä meinasin. Onko te koskaan syönyt simpukoit? Mä en. En ole, olen nähnyt kyllä simpukoita. Joo, mäkin. Mä oon jopa joskus onnistunut sukeltaa niitä yhdestä rannasta. Kylläpäs nyt ollaan ruotsilaivoja nähnyt aika paljon. Täällä siljalinet liikkuu aika huimaan tahtiin. Omalla omalla kotipaikkakunnalla niin rakennetaan laivoja. Ne tulee nähtyä paljon. Laivoja joka paikassa. Eli siis totuus. Asun Naantalissa. Siellä muumien kotissa. Tai raatsi. Ja sitä kouluttaa kasvattaja. Mene nukkumaan! Mene nukkumaan, vitu keiju! Vitu jirakki! Mene etsimään se vitu kroononi! Sä tykkäät paljon tosta Jirachista näköjään. Ai hei Jirachi, koska en itse saa sitä ikinä. Mä saa ikinä Jirachia. No, mä voin sanoa miksi mä inhoon Jirachia. Competitive play, the rig race. Tiedän. Niin, joo, se... Ironhead, niin Ironhead Stealth Rock, Ironhead Stealth Rock, Body Slam, Chain Headbutt, onhan näitä ärsykkeitä. Mua ärsyttää yhden. Okei, mulla on tähän hyvä story. Arska oli kauniina päivänä seilailemassa merellä, kun yhtäkkiä hän törmäsi Karille, mutta sitten hän huomasi, että se ei ollutkaan Kari, vaan vedessä kelluva Pokemon! Se oli laiskiainen, hyveltä. Joo. Mä vaan se vaan oli... Mä eksyin se oli tänne. Mä eksyin. Se oli nukahtanut rantaan ja... Sit kun oli tullut nousuvesi, niin se lähti vähän killumaan ja me ollaan Mosodeepissä. Oh yeah. Voitaisko mennä Chymille? Mikäli mä oikein muistan, tää Chymi tuotti mulle aina vaikeuksia. Tää oli mun mielestä tosi vaikea. Okay, sä niinku tän pelin vaikein. No niin, ketkä saa Dynamic Punchi, antakaa palaa. Vaan sinä! Onks se pettynyt? Ei ku annetaan se sulle. Screech! Ei, ei! Se on Screech. Okei. Entäs tää kaveri? No, se vaan kertoo jostain satanan vallasesta. Se on se homo. Wallis! No vittu, vallas on homo, saatana. Ai, nyt se tuli vastaus sieltä. Älkää olko lapsellisia tuon vastauksen suhteen. Älkää nyt olko lapsellisia. Ticket pesee. Mitä täällä on vielä, mitä mun pitäisi löytää? Mä tutkin tämän Omega-Rubin Alpha-Safin. Siis, mene sinne avaruuskeskukseen. Siellä on juttuja tapahtumassa. Siellä muistaakseni sä pääset taas tappelemaan Team Magmaa vastaan, vai oliko se vasta myöhemmin? En oo ihan varma. Salin jälkeen. Joko nyt... Ai mitä? After the gym. Ah, I see. Seuraava etappi on siis gym ja kaikki level 40. Voitais mennä haastamaankin itseasiassa. Ei se oo pahitteeksi. No. Kerranhan me vaan eletään. Sisään. Meillä on vielä jonkin verran aikaa, mutta jos me nyt kuvataan vaikka tää sali vielä ja... Siitä sitten. Kerran sit mennään etsimään Akuan päämaja. Jostain vitun kuulesta. Tai siis haastamaan aluksi paratsiin. Kohtaamme kuitenkin... konetyöntekijöt... Okei, tää on legendatyypin sali. Minä vihaan teitä kaikkia pelkää! Vaihan Iira pois siltä varat, et sillä on joku aika vahva. No. Se kuolee se ennen. Appa se Rapsor! Entei, jolla on vaat... Okei! Sulla oli tosi hyvä tuuri, jos sä ois käyttänyt tulityypin iskua, sä oisit niin kuollu äsken. Mut oikeesti, Entei, jolla on Water Rapsor! Broken! Arska, älä aliarvioi randomizeria. En enää ikinä. Joo. Oikeesti, jos tossa olis kuollu, oli niin se olis... Dudley oli yksi noista apinoista. Jos tossa olis kuollu, olis varmaan vituttanut se, että mä tapan sen nyt ja sitten... Water Absorb, Fire Blast. Mut joo, onneksi lesson learned, do not underestimate the randomizing. Hyvä, anyway. Ota hopet täytä, noin. Sä et voi tehdä mulle mitään. Paitsi kuristaa mut hitaasti. Mä pystyn ilmailemaan sun pehkosirti. Ja sä et
pystyt vielä myrkyttämään mut vielä, okei. Okay. Fine by me. Sä oot stallaa enää. It seems you are a staller. Se Tank Road on aika sellainen, no missä sitä nyt käyttää, oliko se UU vai NU, missä mä sitä on käyttänyt, niin siellä se on jopa ihan semmi hyvä physical stalleri. Niin se kestää enemmän fyysistä kuin spesiaalia. Niin, ja sit siihen on kiva laittaa kaikkia leechfeedia ja muuta ja... Raskeemia attackia, ei haittaa, meillä on vesi-isku täällä. Jep. Mistä tiesit, että tuuli on heikkous? Kyllä, peräsuoliongelmaisella on immuunit. Anteeksi niille, jotka kärsii siitä. Niin kato, se juo niin paljon vettä, että sille tulee ongelma siitä, että se ei saa sitä ulos. Oi voi! Miks mä saan aina tyhmät vitsit aikaisemmin? Fokus energy. Hidden power. Ei mitään jakoa. Ajattele, kun se on ollut hidden power. Joo. Matalaksi vaan kaikki. Ja se lukee sun kieletäsi. Hyvin mielenkiintoista. Ei ne pärjää minulle. Te häviätte kaikki. Eipä niin. Ja sinne ne meni matalaksi. Ja... Sitä vähän riippuu, mitä reittiä sä haluat mennä. Täällä on näitä trainereita vaan lähinnä. Ja vodka. Ehkä tää... Vodka. Jaa! Vodka vastaan menee. Kissa. Yhdestä menee. Jep. Ei ookaan lounaksi kuumaa koiraa, vaan... kissoja. Kakula. Sun pitää vielä painaa sitä pari... punaisnapulaa pari kertaa ja... Eli me mentiin legendaarisista tuohon. Matse ei kuollu. Alright. Alright, ja nyt putslettelu on hoidettu. Ei ole vielä. Eteenpäin. Oh niin, meillä jäi jotain tekemättä jossain. Oliko se ihan... Oi ei. Missä liian? Megabeedrill. Megabeedrill, joo. Kun vaan tulis joskus se Mega Ariados. I want it. Ehkä ne losken eri meikissä. Mä oon tainnut puhua siitä ennen. Ehkä ne losken eri meikissä. Ehkä ne losken eri meikissä sitten. Väärään puoleen heitit sen slutken. Kiiro on täällä. Ei vodkaan päin. Vai halusiko Grimer tappaa vodkan? Koska se on noussut meemiksi tähän Ehkä se halus antaa sille ruskapyrkytykseen. Kun vodka on kaikki ruokaa, niin ei se myrkyty mistään. Se voi syödä jopa mukiin paljon käsiin. Raapimalla samaa sen mahaa. Eikä se edes kuule, että joku valittaa sille siitä. Ja täällä on kissa. Potka saisi tälle menee. Tuo on tyypin klassi, eikö se muuta ollut boss, eikä pomo? I am the very boss of this place. Alright, ja nyt kun tuo on hoidettu, voimme palata takaisin. Hielaamaan. Mutta ensiksi hielaamusreissu. Ja me aloitamme matsin. Eirolla ja Eissellä. Joo, laitapasti... Safe. No mulla olisi kyllä ehdoton. Laita sinne kaksi tyyppiä, jotka pystyy iskemään molempia vihollisia, elikkä Feraligator ja sit vaikka toi... Enel. Tietysti siinä voi tulla ongelma ottaen huomioon, että niillä voi olla mitä vaan, mutta meinaat, jos sä teet Sulfin ja Waterspoutia, ne ei ole kestäviä sitä vastaan, niin sä teet niihin kivasti lämää. Koska hetkinen, tässä genessä... Eiku niin, mutta eihän sillä ole mitään merkitystä. Joo, mä alan sotkea, että missä genessä tuli se, että toi noin... Surfia iski omia kumppaneitaan. Nyt se olisi jopa meille edullista. Eihän se ole. Okei, mä en edes enää itse tiedä, mitä mä selitän, joten... Ignoraa vaan, mistä mä puhun. Mä alan sotkea juttuja. Pahasti. Alright, ja nytten... Mennään hoitelemaan kaksoset.
Don't remind me about that bitch. Se ei vaan muuten nytte. Sit tarjota, kun meillä on ollut niitä pikku juttuja. Seivataan sitä varten, että voi ottaa restart tätä matsia vasta, että me ei hävitä tätä juoksua. Ei me niin tehdä, ei me niin tyhmiä olla. No, mulla oli joskus tosiaan onko mitään. Hehehe. Oletkas kuole niinkun yllättynyt? Fuhuhuhu, me ollaan siis, me ollaan niinkun, oletko yllättynyt? Kaksi salijohtajaa oletat, kaksoset. Ei meidän tarvitse, koska toinen voi lukea toisen ajatuksia. Aivan sama, voitko voittaa meidän kombinaatiomme? Se nähdään. Ja mitkä teidän nimet on? Right. Kim ja Joe. Kim ja Joe, me ollaan... Well, okay, never mind. My bad, yeah. Okay, Chikorita ja Pichioto. Mä en tiedä, mä oon tänne spalt surkkua. Okei, okay. Joo, tää on niin op. Tää matsi on niin vitsi meille. Joo. Jää. Oi hei, mä oon paras näitä. Koko Suomen maassa. Ei tätä voi voittaa. Alright, ja sieltä tulee vastaan merihevonen. Right, eiköhän vaan tuhota tää kun... Oh, hyperbole. Of course. Naurettavaa. Vielä naurettava Pasali. Mitä tämä tarkoittaa? Siis, näillä ei ollut mitään high level tai niinku tällaisia muita kuin... Okei, okay. Sit joskus jos mä teen sulle vielä uuden randomizerin, niin mulla on ehdotus mitä muutoksia tehdään. Ensinnäkin, otetaan että pysyy saman levelin boksut sillä tavalla, että... Niin sanotusti ei voi käydä näin. Siinä tästä on hyvät naurut aina, mutta tulee vähän enemmän haastetta, jos niin pysyy korkeatasoinen boksu. Toisiksikin, voisi ottaa silti se mun mielestä tyypityssysteemit, meillä on samat tyypit. Counter. Counter. Meidän pitää tappaa toisella kautta nyt. Okei. Okay. Niin, meni jo. Mitä mä olin? Niin. Sitä et toi noin, mun mielestä et sä tiedät, että tyypit on ihan hyvä. Se on vaikka se 100% on white randomizer on hauska, niin se olisi silti ihan hyvä, että tietää edes jotain. Niin sinänsä jos me vaikka laitetaan niille arvotut liikkeet, niin että ne on silti omaa tyyppiä ja sit kyvyt, niin hei, se voisi tehdä sit joitain. Hei, tapahtui? Kombinaatiomme meni palasiksi. Ei voi auttaa. Sinun pitää ottaa tämä merkki. Ja vähän rahaa päälle. Oikeasti mä oon 7 salia nyt voittanut ja yhtään liian haastavaa ja tullut. Val, Juan, sulla on paras ollut hyvät boksut. Odota vaan, vielä on Elite Four ja Champion, katsotaan mitä niillä tulee olemaan. Sit se on vielä isompi vitsi. Niin, katsotaan vaan. Champion, Viidle. Se olis kyllä niin hyvä. TM04 on kalmain, eikä ole. Mikähän se tällä kertaa on? Eiköhän selvitetä? Crosschop. Ooh, that's a pretty good one. Who can learn it? Vodka, Iiro. Iiro ja Vodka. Ja Iiro. Taas on. Sillä on pellavat kädessä ja tekee crosschopin. Miten se sitten? Ja Vodka. Meidän pitää pitää selos liikaa asti. Se ei saa kuolla. Joo. Vodka ei oikeesti saa kuolla. Muuten tässä ei oo näin. Alright. Nyt me ollaan taas aika paljon juttuja saatu aikaa, joten mitä jos me päätettäis tähän näin, niinku silleen? Niin, ehkä hyvät joulukuun jatkot teille ihmisille ja... Ensi kerralla siis mennään tonne avaruuskeskukseen ja sitten... Sitten lähdetään etsimään Archie. Ja sitten me mennään Sootopoliseen. Yes. Se on Sootopolis. Alright, mikä se tää... Vaihtavee Jarska, onko sua koskaan häirinnyt tanssivat kukat? Noi kukat liikkuu. Mitä ne oikein on? Onko niihin ruiskutettu potkaa? Ehkä ne on Pokemonia. Onko niihin ruiskutettu potkaa? Se on muuten hyvin mahdollista. Ne liikkuu mun perseen alle, ne kutittaa.